He's an introvert. He lives in his own world. And I think it's safe to call him a lonely hero. Että näin. Himankaan taiteilijana ilmiömäinen. Tapettua nautaa ja sitten värjätty mustaksi. Ottaa tässä pullon viiniä tai kaksi tai kolme. Ja tässä on sitä lastia puoliseisokissa. Conceptual arts is all about the explanation because the work of art itself is not important at all. Kerta kaikkiaan. Mukavuus 2001. And if there's anybody in Finland at the present moment who has what it takes to do exactly that, it's Tero Himola. Pitäisikö se tästä joskus hypätä alas?